Gretier ei osallistunut torstain perjantain harjoituksiin, mutta oli siis kakkonen lauantaina. Hermann Maier, hän on se mies, josta puhutaan tämän kauden alppihiihto kilpailujen yhteydessä enemmän kuin kenestäkään muusta. Hän on voittanut kolmasosan kauden 30 maailmancup-kilpailusta, hallitsee kaikki lajit pujottelua lukuun ottamatta, vaikka siinäkin alppiyhdistetyn tiimoilla on ollut tällä kaudella mukana ja näissä kisoissa. Ja nyt on dramatiikkaa. Hermann Maierin hurja voltti päättää kyllä nyt yhden ennakkosuosikin kilpailun. Jos hän selviää tuosta loukkaantumatta, se on ihme. Kaamea voltti. Hermann Maier menettää pelin. Miten tämä on mahdollista tässä hidastettuna? Jotain kummallista tapahtuu. Aivan käsittämätön tilanne. Ei olisi syöksylaskukilpailu kärjen osalta voinut dramaattisempaa alkua saada. Hermann Maier läpi aitojen syvälle lumipenkkaan.